No niin, maistellaanhan tähän perään sitten Jigsaw, että ei tarvinnut ton Reaperin jälkeen edes jogurttiin mennä, että tälleen kun loppupelissä ajattelee, niin olisikohan 500 000kaan ollut tossa, mutta nyt täytyy sanoa, nyt pelottaa kans, tai kansko sanotaan ehkä niinku reilusti enemmän kuin äsken, mutta vetähän tää Jigsaw ja puolikkaalta tätäkin on sen verran hannari vieläkin, että katsotaanhan, että mikä näissä on, onko näissä hirveitä makueroja ja polteeroa, mutta veikkaan, että nyt on potkua reilusti enemmän sitten, että oho! Onpas maltaan veikeen makunen. Nyt huove, ei saatana, tässä on potkua ihan saatanasti enemmän. Tää on selkeästi makeempi ja jotenkin ehkä aavistuke parfyymimaisempi, mutta ei saatana. Tässä on ihan helvetin monen polta verrattuna tuohon. Oho, nyt lähtee iskeen ihan eri mallia. Tosta vaan ihan... Tätä ei kyllä pitkään kestä ilman jogurttia. Joo, kyllä tässä voi niinku sanoa nyt, että... Kyllä tuo Jigsaw on niinku tuplasti vahvempi, että... Kuolaan tulee ihan hirveen määrä jo. Ja tätä ei kyllä kestä pitkään. Tää iskee jo kurkupäähänkin ihan eri malliin. Tässä on hurja polta. Pulssin nostaa kans ihan. Joo, kyllä tää pistetään nopeasti purkkia. Ruvetaan jogurtin syöntiin, että kyllä tän testi voittiin Jigsaw, että ei muuta kuin moro. Vikatikki oli tän maistelmia.